Hyvää itsenäisyyspäivää kansalaiset. On vuosi 2022 ja aiheena on joulun ihme. Opetushallitus ohjeistaa, joulutorttu tehdään pussiin ja sit torttu pussissa pihalle. Siis miksi opetushallitus neuvoo ihmisiä leipomisessa? Kyseessä onkin sähkökatkon aikana tarpeiden pussittamisesta, siis kakataan pussiin. Ohjeistavat koululaisia ja opettajia, että vessaa ei saisi vetää sähkökatkoksen aikana. Jos sähkökatkon aikana tulee tarve, on tarve pussitettava, eli torttu väännetään muovipussiin. Tästä vuoden 2022 joulutorttu-rallista on nyt annettu ohjeet muun muassa päiväkoteihin. Jos paha sähköpula iskee ja sähköjä katkotaan, niin ohjeena on virittää muovipussi vessan istuimille niin, että tarpeet ei mene pönttöön, vaan ne jää muovipussiin. Lapsia opetetaan vääntämään torttupussiin, eli pussi kakkaamaan, eli kakka pussittamaan. Sitten pussi taskuun ja sen kuljetus ulos toivoen, ettei vuotoja tule. Että tällaista kakkapussihallituksemme on saanut aikaan. Kiitos kuuluu myös heitä äänestäneille. Luvassa onkin ihan uudenlainen joulutortturalli päiväkodeissa ja kouluissa. Opettajat ja lastenhoitajat kuljettavat kakkapusseja pitkin päivää. Suunnitelma onkin suorastaan riemastuttanut heitä. Kuka opettaja olisi uskonut olevansa joku päivä paskakuski? Saisivat kyllä kuljettaa ne paskapussit eduskuntatalon portaille. Siellä eduskuntatalossa ne syylliset istuu. Se meidän kakkapussihallituksemme. Tässä voisi kyllä myös olla mahdollisuus laittaa lasten vanhemmille uudenlaisia viestejä kotiin, jos lapsen ulosteen koostumus on poikkeava. Vaikka näin. Piltinne tämän päivän kakka oli kovin tummaa ja kiinteää. Lapsenne ei ehkä juo riittävästi. Tai ehkä te itse juotte liikaa. Talven uusi ilmiö. Kakkapussi kädessä pihalle naapuria morjastamaan ja vertailemaan, kellä on isoin torttu pussissa. Vihdoinkin suomalaiset saisivat puheenaiheen naapurin kanssa. Vaan eihän sitä kehtaa, jos näkee, kuinka naapurin torttu on isompi ja kiinteämpi. Mutta ainakin ulosteen koostumuksesta ja väristäkin voi päätellä, miten naapuri voi, jos se ketään kyttää jää nyt kiinnostaa. Entä jos joku sattuu laittamaan kakkapussin bioastiaan? Siitä sitten laputtamaan ohjeita, että ei näin. Ihmisen kakka ei kuulu bioastiaan. Ja jos joku sit välttelee ja piilottelee kakkapussia, niin ei sillä taida olla ihan puhtaat kakat pussissa. No niin. Pimeää, kylmää, on täällä ajat kovat. Mahdottomia hallituksen toimet ovat. Energiapulan vihreät meille toi. Turpeen ja puun polton kiellon ne loi. Tää on hallituksen luoma torttuansa. Jengi pussissa kuljettaa paskojansa. Vain otsalappu valaisee mun tien, jotta näen, minne paskapussini vie. Vaan kylme vielä tämän kestämme, ja keväällä fiksummin äänestämme. Nyt parempaa sanoo uskovansa. Iloista kakkapussiaikaa, oi Suomen kansa.